Hyvää päivää kaikille ja tervetuloa SKY:n vuosittaiseen uskontojen väliseen paneelikeskusteluun. Olen Selahattin Uslu ja mulla on ilo toimia tänään paneelin moderaattorina. Lyhyesti, kuka on moderaattori tänään? Mä oon suomen kielen ja kulttuurin opiskelija Helsingin yliopistossa ja mä oon muuttanut Suomeen lähes 5 vuotta sitten. Koulun ohessa mä olen mukana SKY:n toiminnassa puheenjohtajana. Ennen paneelin alkua kerrotaan vähän Suomen kulttuurien välisestä yhteisöstä, eli SKY:stä. Elämme maailmassa, jossa ihmisten väliset yhteydet ovat yhä tärkeämpiä ja monimuotoisempia. Tämä johtuu globalisaatiosta, maahanmuutosta ja digitaalisesta yhteydenpidosta, joka on lisääntynyt kulttuurista monimuotoisuutta entisestään. Tämän monimuotoisuuden keskellä on erittäin tärkeää käydä dialogia eri kulttuureihin, uskontoihin ja elämäntapoihin, ajatustapoihin ja taustoihin kuuluvien ihmisten kanssa. Dialogi auttaa meitä ymmärtämään paremmin toisiamme. Dialogin kautta voimme myös jakaa kokemuksia ja näkemyksiä, mikä lisää vastavuoroista kunnioitusta ja yhteistyötä. Se auttaa meitä välttämään ennakkoluuloja ja stereotypioita, jotka voivat aiheuttaa vihaa ja erimielisyyttä. Dialogin kautta voimme saavuttaa yhteisen ymmärryksen ja löytää ratkaisuja yhteisiin ongelmiin. Haluan korostaa, että dialogi on ratkaisevan tärkeä, kun haluamme luoda rauhaa ja ymmärrystä maailmassa. Meidän on löydettävä tapoja käydä dialogia ja edistettävä ymmärrystä, kunnioitusta ja yhteistyötä. Jokainen meistä voi tehdä osansa tähän prosessiin. Näiden ajatusten innoittamana vuonna 2019 maahanmuuttajataustaiset henkilöt perustivat SKY:n, joka pyrkii vahvistamaan eri etnisyyksiin, kulttuureihin ja uskontoihin kuuluvien ihmisten välisiä suhteita dialogin avulla. SKY toteuttaa erilaisia projekteja, joiden tavoitteena on ihmisten tutustuminen uusiin ihmisiin, yhdessä toimiminen, ajatusten jakaminen ja oppiminen muilta kuin itseltään. Projektien joukkoon kuuluu esimerkiksi Elävä kirjasto, Omena-projekti, Suomen ja musiikin kautta ja iftar-ruokailu ja etenkin paneelikeskustelu, jota varten olemme nyt kokoontuneet. No niin, jätetään moderaattorin jutustelu sivuun ja aloitetaan paneeliin. Tänä vuonna aiheemme on uskontojen opetukset naapuruudesta ja siitä, miksi naapuruussuhteet ovat tärkeitä. Naapurisana viittaa ihmisiin, jotka asuvat vierekkäin tai lähellä toisiaan. Tänään puhujat edustavat eri uskontoja ja he jakavat kanssamme näkemyksiään naapuruudesta. Tämä keskustelu auttaa meitä ymmärtämään, mitä naapuruus tarkoittaa ja mitkä ovat sen vaikutukset yhteiskuntaan. Toivon, että tänään käymämme keskustelu edistää ymmärrystä ja solidaarisuutta uskontojen välillä. Kaikki kysymykset voi jättää Zoomista chattiin ja myös sekä YouTubeista kommentteihin. Ja aloitetaan ensin tutustumalla. Ja meillä on tänään meidän kanssa 4 arvokasta panelistia. Tutustutaan ensin heihin. Kuinka haluaisit esitellä itsesi ja lisäksi hyvä tietää, minkä uskonnon näkökulmasta käsittelet aihetta tänään. Ja edetään aakkosjärjestyksessä, eli Kristian Seppänen, voisitko aloittaa? Kiitos paljon, kiva olla mukana. Edustan kirkkoa, kristinuskoa ja olen itse pappina Tampereella
semmoisessa kuin Tampereen eteläinen seurakunta, eli evankelis-luterilainen kirkko on mun taustani. Ja mä oon opiskellut Helsingin yliopistossa ensin teologian maisteriksi ja sitten tehnyt vielä jatko-opintoja ja väitellyt sitten teologian tohtoriksi ja erityisesti sellaisesta raamatun tutkimuksen aiheista siitä, miten raamattua on käsikirjoituksena kopioitu aikanaan ja miten raamattu on saanut syntynsä ja miten sitä on käännetty eri aikoina ihan antiikista lähtien, niin tällaisia teemoja on sitten myös tutkimuksellisesti käsitellyt. Näin lyhyesti. Kiitos paljon. Ja jatketaan Gurman Sainin kanssa. Kiitos paljon. Hei, kiitos kutsusta tähän paneeliin. Tosi mielenkiintoinen tilaisuus vaikuttaa olevan. Mun nimi on Gurman Saini, mä oon 25-vuotias, mä oon itse asiassa vastavalmistunut filosofian maisteri. Asun Vantaalla ja mä oon ollut ehkä mun lukioajoista lähtien erilaisissa nuorisojärjestöissä ja yhteiskunnallisessa vaikuttamisen piirissä mukana, niin mä oon sitä kautta päässyt tekemään aika paljon nuorten osallisuuteen liittyviä asioita, yhdenvertaisuuskysymyksiä ja uskonto- ja kulttuuridialogia aika paljon. Mä oon taustaltani Hare Krishna ja se on niinku yksi hindulaisuuden, se kytkeytyy hindulaisuuteen, voisi sanoa, niin mä aion tässä ehkä käsitellä myös niinku ihan siis Krishna-liikkeen kautta, mutta myös ihan hindulaisuutta laajemmin näitä naapurustoon liittyviä asioita. Kiva olla täällä. Kiitos. Ja jatketaan Johanna Syrenin kanssa. Joo, moikka kaikille. Tosiaan mä oon Johanna Syreen ja mä oon ihan tavallinen espoolainen perheen äiti ja muslimi. Taustaltani mä oon erityisopettaja ja kasvatustieteiden maisteri, mutta tällä hetkellä mä toimin järjestömaailmassa. Eli mä toimin Espoon monikulttuuriset lapset ja nuoret ry:ssä projektikoordinaattorina. Mutta lisäksi mä oon myös islamilaisen päiväkodin johtaja. Eli meillä niin kuin mulla ja mun ystävillä on päiväkoti Pasilassa. Ja yksi, mitä haluan tähän vielä lisäksi mainita, on, että mä teen tosi paljon vapaaehtoistyötä. Eli toimin Suomen Somalia-verkoston hallituksessa, ja meillä on myös äitiysterveyshanke itse asiassa päättynyt, mutta tämmöinen ammatillinen koulutushanke Somaliassa alkaa tänä vuonna. Ja tämän haluan mainita, koska mun oma toinen koti on myös siellä Somaliassa, että mun mies on somalialainen ja meillä on koti siellä Kaakkois-Somaliassa. Mutta eli siinä tosi tiiviisti ja kiitos tosi paljon, että saan olla täällä tänään ja toivottavasti pystyn omalta osaltani nostamaan esiin sit jotain naapuruuteen liittyviä asioita uskontoni islamin perspektiivistä ja kiva olla täällä myös oppimassa muilta. Kiitos. Ja sitten viimeiseksi Yrjö Mikkonen. Tervehdys Oulusta. Täällä on lumi häipynyt, valtavasti ollut lunta ihan viime päivin asti. Ja mulla on vähän ääni käheä ja voin yskiäkin välillä, mutta koittakaa kestää. Olen Suomen Bahai-yhteisön pitkäaikainen jäsen, noin 50 vuotta tulee täyteen. Bahai-usko sai alkunsa Persiassa 180 vuotta sitten ja on tällä hetkellä maailman toiseksi levinnein uskonto. Siihen kuuluu ihmisiä yli 2000 etnisestä ryhmästä. Tämä selittää kiinnostuksen naapurustoasioihin erittäin paljon. Bahai-uskon keskeisin sanoma on ihmiskunnan ykseys, Jumalan ykseys, uskontojen ykseys. Työelämässäni olen ollut opettajana musiikin ja kulttuurin parissa ja nykyisin aikani kuluu monenlaisen luovan toiminnan parissa sekä autan turvapaikkahakijoita lähes päivittäin, tänään viimeksi etupäässä afgaaneja. Perheeni ja ystäväpiirimme on hyvin monikulttuurinen. Vaimoni on Iranista. Olemme olleet naimisissa ensi vuonna 40 vuotta. Joo. Kyllä, tämä tästä, mutta palataan asiaan, itse asiaan kohtaan. Kiitos kaikille. Ja meillä on monipuolinen porukka tänään tässä. Ja innossani odotan
käsityksiä. No niin, aloitetaan aiheeseen. Ja mikä on naapuruuden käsite? Miten naapuruus määritellään? Ensin aloitetaan tästä. Ja kenestä tulee naapuri? Onko kriteerejä? Jos on, millaisia kriteerejä on lyhyesti? Ja toiseksi, onko naapureilla velvollisuuksia tai oikeuksia toisia kohtaan? Jos on, millaisia niitä on? No niin, aloitellaan myös Kristian Seppäsen kanssa. Kiitos. Onkohan tässä mahdollista jakaa mitään kuvaa tästä omalta ruudulta? Joo. Tietysti. Se voi olla helpompi seurata mukana. Mutta tosiaan lähdin tätä asiaa liikkeelle lähestymään Raamatun kautta. Tietysti itselleni se on kun olen sitä tutkinut, niin sillai läheinen, ja kuten varmasti tiedätte, se on kristittyjen pyhä kirja, ja siellä on niin kuin näemme, että siellä on paljon elämän ohjeita ja kaikkea sellaista, josta on hyvä ammentaa ja jota kautta asiaa voi, tai montaakin asiaa voi lähestyä. Raamattuhan on syntynyt pitkän historian aikana ja tavalliset ihmiset sitä on kirjoittanut ja eläneet erilaisissa tilanteissa. Tämä näyttää vielä muuten, että en pysty jakamaan ruutua. Lukee host disabled participant print sharing. Tehdään co-host eli joo. Nyt pitäisi olla. Hienoa. Näyttäisi onnistuvan ja pieni hetki, kun se täältä sitten löytyy. No, ilmeisesti se nyt ei tähän onnistukaan, mutta ei se mitään. Jatketaan näin. Nimittäin ensinnäkin, kun mietitään, että mikä olisi naapuri, niin suoraan välttämättä sellaista sanaa kuin naapuri ei kaikista Raamatun käännöksistä löydy. Mutta se sana, joka siellä taustalla on alkukielellä, jolla osa Raamatusta eli Vanha testamentti on kirjoitettu, niin on hebrean kielellä rea, joka kyllä jossain kohdin käännetään naapuriksi, mutta yhtä hyvin se voitaisiin kääntää ystäväksi. Jossain kohtaa myös voitaisiin puhua sanalla käännöksellä lähimmäinen, jotenka ensisijaisesti tämä sana rea niin tarkoittaa yksinkertaisesti lähellä elävää ihmistä. Ja sitten Raamatun, sen Vanhan testamentin osan teksteissä on useita tällaisia lakeja tai ohjeita tai käskyjä, säädöksiä ihmisille, joiden mukaan on hyvä elää. Ja siellä esimerkiksi sanotaan, että älä todista valheellisesti tuota rea, eli ystävää, lähimmäistä, naapuria vastaan, tai älä tavoittele hänen omaansa. Tai muutenkaan ei lähellä elävälle, eli naapurille, niin pidä tehdä vääryyttä. Ja sellainen yleinen periaate, joka sieltä on luettavissa, niin
on ehkä tuttu teillekin, nimittäin sanat rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi, joka juuri tarkoittaa tuota lähellä elävää ihmistä, siinä mielessä lähimmäistä. Se on tietysti syntynyt aikana, jolloin ensisijaisesti on ajateltu sitä omaan kansaan kuuluvaa siinä lähimmäisenä. Tietysti se on ensimmäinen asia, joka siitä tulee, mutta tätä periaatetta ja ajatusta sitten myöhemmin kyllä selvästi laajennetaan koskemaan ketä tahansa. Jo siellä Vanhan testamentin kohdalla niin sitten jatketaan siitä, että myös ne, jotka muukalaisena asuvat teidän keskuudessa, niin heitä pitää kohdella samalla tavalla ja myös heitä pitää rakastaa kuin teidän omia heimolaisianne ja rakastakaa heitäkin niin kuin itseänne. Ja sitten Raamatussa myöhemmin sitten Uuden testamentin kohdalla Jeesuksen opetuksessa edelleen tulee tämä sama ajatus rakastaa lähimmäistä niin kuin itseään ja tämä annetaan kaikkein tärkeimmäksi käskyksi ja periaatteeksi, joiden mukaan kaikkea muuta sitten on syytä sitten punnita. Ja Jeesus sitten tästä lähimmäisyydestä ja lähimmäisestä ottaa esimerkin ja vertauksen, tällainen niin sanottu vertaus laupiaasta samarialaisesta, jossa hänen opetuksensa mukaan niin lähimmäisyys ei ole sidottu siihen, että kuulutaanko samaan kansaan vai eri kansaan, vaan juuri sen kertomuksen opetuksessa se joka siinä kaikkein eniten on lähimmäinen, niin onkin juuri se samarialainen, joiden kanssa juutalaisilla oli ollut jo pitkään huonot välit. Ja näin sen esimerkin ja vertauksen kautta niin Jeesus haluaa siinä sanoa, että lähimmäinen eli läheinen naapuri niin ei ole vain omaan kansaan kuuluva, vaan kuka tahansa. Ja muutenkin Raamatussa tällainen ajatus henkilöistä, siirtolaisista, muukalaisista, vierasmaalaisista on läsnä hyvinkin monessa kohtaa. Siellä monet Raamatun henkilöt joutuvat asumaan eri maassa kuin mistä he ovat kotoisin johtuen nälänhädästä tai sodasta tai pakkosiirtolaisuudesta. Ja senpä takia myös sitten näissä käskyissä ja muissa teksteissä siellä puhutaan hyvin positiiviseen tapaan heistä, jotka asuvat keskuudessamme muuttaneina jostain muualta, että heitä pitää kohdella hyvin ja muistutuksena siitä, että koska itsekin olette joutuneet joskus asumaan muukalaisina, niin muistakaa myös he teidän keskuudessanne. Jotenka yhteenvetona tästä voisi sanoa, että jos pitää määritellä naapuria, niin se on kuka tahansa lähellä oleva ihminen ihan fyysisesti. Siinä ei ole mitään sellaisia rajoituksia tai muita, että ihmiset on samanarvoisia, heillä on kaikilla samat oikeudet, velvollisuudet riippumatta siitä ihmisestä itsestänsä ja sen taustasta. Ja periaatteena on, että rakasta lähellä olevaa ihmistäsi, naapuriasi niin kuin itseäsi. Kiitos. Kiitos tästä hyvästä esityksestä Kristianille. Meillä tuli uusia tietoa asian perusteesta. Ja sitten päästetään seuraavaan panelistiin. Eli Gurman Saini, voisitko annan puheenvuoron sinulle? Kiitos paljon ja kiitos Kristian hyvästä alustuksesta. Huomasin, että ainakin tässä kohtaa ei ole aika paljon samanlaisuuksia, mitä ajattelin itsekin jakaa, ja se ei varmasti katu yllätyksenä, koska uskonnoissa on monesti ja pyhissä kirjoituksissa on monesti samanlaisuuksia, jotka nimenomaan opettavat meille semmoista
moraalia, mutta myös ihan vaan semmoista elämänohjetta. Kun mä lähden miettimään naapuruuden käsitettä oman uskonnon kautta, niin itselläänkin tulee heti ensimmäisenä lähteenä niin pyhäkirja, Bhagavad Gita, ja sitä kautta yritin vähän syvällisemmin ymmärtää semmoista naapuruston käsitettä. Meilläkään ei suoraan ollut ainakin itse löytämäni perusteella semmoista naapureista suoraa puhetta, mutta itsekin tulkitsen sen naapuruuden eräänlaisena ystävyyden muotona ja tuttavuuden muotona, joka muodostuu tietyllä tavalla. Voin tuossa myöhemmin, kun määritellä sitä, niin kertoa milleen. Ja meidän filosofiassa Bhagavad Gita opettaa, että me ollaan kaikki sieluja, Jumalan pieniä osasia, eli pohjimmiltaan tasa-arvoisia. Me ollaan sielu, jolla on erilainen keho. Mulla on tällainen keho ja teillä on erilainen keho. Mutta me ollaan pohjimmiltaan ikuisia sieluja ja pohjimmiltaan myös tasa-arvoisia. Eli huolimatta siitä, että millainen keho meillä on, millainen aineellinen elämä meillä on, me ollaan henkisiä sieluja ja Jumalan edessä tasa-arvoisia. Niin se on jo pelkästään yksi riittävä seikka tuomaan sen esiin, että meillä on myös velvollisuus auttaa ja vuorovaikuttaa toisten sielujen kanssa, koska me ollaan kaikki Jumalan palvelijoita ja Jumalan lapsia. Ja se sama pätee myös ystävyyteen ja naapuruuteen, että meillä on se velvollisuus auttaa ja myöskin semmoinen niin kuin oikeus ystävystyä ja ollaan niin kuin auttaa myös toista henkilöä hänen matkassa, jotta se pystyy saavuttamaan sen lopullisen päämäärän, mikä taas meillä ja monissa muissa uskonnoissa se on Jumala on lopullinen päämäärä, vaikkakin myös matka, kun elämme henkistä elämää. Ja tämä on se, mitä mä itse lähden miettimään sitä naapuruuden käsitettä, että se on ystävyyttä eräänlaisessa muodossa. Ja syvällisemmin ajateltuna, niin mehän voidaan olla naapureita ei pelkästään ihmisten kanssa, vaan ympärillä olevan luonnon kanssa, ympärillä olevien elävien olentojen kanssa. Ja siinä tietysti myös nousee esiin väkivallattomuuden periaatteet ja kunnioitus myös ympärillä olevaa luontoa kohtaan, jossa on myös eläviä olentoja ja täten myös sieluja eri kehoissa. Jos naapuruusta lähdetään määrittelemään näin niin kuin, ilman mitään uskonnollista kontekstia, niin sitähän pystyy ihan vaikka pihapiirin naapuri, mökkinaapuri, sen ei tarvitse olla aina se, missä itse asuu, se voi olla joka muukin paikka. Vaikka pyhän paikan vieressä olevat asukkaat ovat eräällä tavalla myös naapureita. Meillä on Krishna-temppeli Malmilla, joka on sen ympärillä on asuintaloja ja rivitalo naapurustoa siinä vieressä, niin silloin kun kulkee ohi henkilöitä siitä, niin minä tervehdin heitä terve naapuri. eli hekin on naapureita, vaikka minä siellä pyhäkossa asun. Ja kun mä alan miettiä, että kun naapuruuden muotoja on tosi monta, että tuossa mun pihapiirissä olevakin on naapuri, mun mökkinaapurikin on mun naapuri ja pyhäkon naapurikin on naapuri, niin mä alan miettiä, että naapuruus tarkoittaa sitä, että me jaetaan se itsellemme turvallinen tila jonkun toisen kanssa. Se on eräänlainen, niin kuin itselle yritin määritellä, mitä naapurusto on. Koti on meille kaikille turvallinen tila. Ja se kodin lähialue, me jaetaan sen naapuruston kanssa sitä, ja se on, heidän koti on heille turvallinen tila. Joten tämä monien turvallisten tilojen yhdistäminen luo semmoista naapuruutta. Ja mä näkisin, että naapurustoa voi määritellä sellaisena, että me jaetaan meidän turvallista tilaa. Mehän voidaan tässäkin niin sanotusti, jos lähdetään käyttämään naapurisanaa ystäväsanan sijaan, niin mehän voidaan olla tässäkin niin kuin paneelinaapureita. Tämä on meille kaikille turvallinen paikka olla toivottavasti, ja me jaetaan tätä ja opitaan toisilta. Ja onko naapureilla velvollisuuksia ja oikeuksia toiseen kohtaan, niin sanon, että kyllä. Ja kun se kyse on nimenomaan turvallisesta tilasta ja siitä, että miten sitä myös saadaan ylläpidettyä. Naapurustosuhteet, ne on yhtä lailla
suhteita kuin muutkin suhteet, ja ne on aina vuorovaikutteisia. Suhteet on aina vuorovaikutteisia. Vaikka sanotaan, että olisi yksipuolinen suhde, niin sehän ei sitten kovinkaan ole suhde, vaan se on aina vuorovaikutusta. Ja sitä tulee nimenomaan ylläpitää esimerkiksi solidaarisuuden kautta, turvallisuuden tunteen kautta, huolenpidon kautta, auttamisen kautta, jotta saadaan yhdessä luotua semmoista turvallista tilaa, ja auttaminen on siinä ensisijaista aina. Kun miettii kulttuurisessa kontekstissa esimerkiksi Intiaa, niin siellähän naapuruston käsitys on hyvin erilainen kuin vaikka Suomessa. Et Suomessa se ehkä näin niin kuin stereotyyppisesti, tietysti taloyhtiöt erilaisia ja asuntoja erilaisia, mutta yleisesti saattaa olla, että moikataan rappukäytävällä tai ei moikata, mutta sitten talkoohenkisyys kuitenkin suomalaisuudessa on niin kuin kirjattu mukaan. Mutta sitten taas voi olla sellaisia naapurustoja, mitä esimerkiksi mä oon tottunut Intiassa näkemään, jossa talot on hyvin lähekkäin toisiaan, ehkä jopa sellaisia avonaisia taloja, että se on käytännössä yksi iso talo, mutta niillä on sama etupiha. Ja siellä perheet kasvaa yhdessä, lapset kasvaa yhdessä, perheet elää lähestulkoon yhdessä, perhearki on jaettua, juhlat on yhtenäisiä, ja juhliin tulee kutsua lähestulkoon koko kylä. Eli se naapuruston käsitys myös muuttuu siinä, ja niissä kaikessa ne juhlat jotenkin perinteisesti niin on ollut myös hyvin uskonnollisia, ja sitä kautta myös kulttuurisia, niin siinäkin näkyy se, että se kutsu hyvään asiaan kuuluu kaikille. Tai sitten jos vaihteeksi tulee jokin ikävämpi tilaisuus, kuten vaikka hautajaiset sun muut, niin siinäkin naapurit ja sen asuinalueen lähipiiri sitten tulee yhdessä niin sanotusti viettämään myös sitäkin tilaisuutta. Joten siinä on kyse yhteiselosta, turvallisesta yhteiselosta ja myös toistensa auttamisesta. Tämä on niin kuin yksi tämmöinen analyysi, minkä sain naapurustosta. Kiitos paljon. Kiitos tästä hyvästä käsityksestä. Ja jatketaan myös Johanna Syrenin kanssa. Joo, siis tosi samankaltaisia määritelmiä naapuruudesta on myöskin sit islamissa, ja Gurman ja Kristian tosi niin kuin olette tuoneet tässä esiin, ja teidän puheenvuorot itse asiassa herätti paljon ajatuksia, ja kiitos upeista puheenvuoroista. Ja kuten niin kuin Gurman totesikin, niin meillä on tosi paljon sitä yhteistä, että paljon enemmän kuin sitä, mikä meitä sitten erottaa. Mitä sitten tulee islamin uskoon ja naapuruuteen, niin islamin uskossa on oikeastaan aika tarkasti määritelty sitä naapuruutta. Ja naapuruus nähdään niin kuin tosi tärkeänä uskonnossa. Ja niillä naapuruussuhteilla on myös iso merkitys. Ja naapurien rooli nähdään oikeastaan lähestulkoon yhtä merkityksellisinä kuin sitten ystävien tai perheen, ja Koranissa eli muslimien pyhässä kirjassa ja haditeissa, eli profeetta Muhammedin perimätiedossa, kannustetaan niin kuin pitämään hyvää huolta ja hyvät välit omiin naapureihin. Et nostan yhden säkeen Koranista tähän, eli naisten suurassa 36. säkeessä todetaan, että palvelkaa Jumalaa, älkääkä mitään asettako hänen rinnalleen, ja kohdelkaa hyvin vanhempianne, samoin läheisiä, omaisianne, orpoja ja köyhiä, naapuria, joka on teille sukua, naapuria, joka ei ole teille sukua, naapuria, joka on teille tuntematon, matkakumppani ja vaeltaja, orja, jotka ovat vallassanne. Katso, Jumala ei rakasta niitä, jotka ovat väkivaltaisia ja kerskailevia. Eli naapuruus on myöskin toisaalta sit hyvinkin laajasti nähdään, ja tässäkin sit, säkeessä eli aajassa on nämä 3 erilaista naapuruuden käsitystä, eli naapuri, joka on sukulainen, naapuri, joka on jossakin määrin tuntematon, ja naapuri, joka on sit tuttu, tai kuka tahansa. Ja sitten on aika paljon niitä erilaisia käsityksiä, jos ihan mietitään niin kuin pragmaattisesti sitä naapuruutta niin kuin islamissa, että on ihan määritelty, jotkut oppineet on määritellyt, että se naapuruus on niin kuin, hyvinkin just, että 40 taloa joka suuntaan,
Ja vähän niin kuin Kurmankin toi näitä erilaisia naapuruuden käsityksiä, nousee myös islamista, että jonkun mielestä se on ehkä se, joka asuu vaan siinä ihan sun vieressä, teillä on niin kuin vaikka sama rappu ja hän on ihan siinä sun vieressä. Ja sitten joiden on tuotu esiin, että on, jotka käyttää vaikka samaa moskeijaa, ovat naapureita. Ja sitten taas vielä niin kuin näin laajemmin, että oma asuinalue, oma kaupunki. Ja sitten myös niitä, että kaikki, vähän niin kuin, että jokainen ihminen on niin kuin tietyllä tavalla sitten se naapuri keskenään. Ja islamin uskossa on aika nämä velvollisuudet naapureita kohtaan on myös, niitä on ihan määritelty, että millaisia erilaisia velvollisuuksia nimenomaan naapuria kohtaan sit on. Ja naapurin tulee auttaa toista, kun on ongelmia, pitäisi toivottaa onnea ja toivottaa onnea, sit jos naapuri menestyy, pitäisi piilottaa naapurin synnit, tarjota ruokaa ja sitten se on valmistanut sitä, auttaa raha-asioissa ja lainata rahaa tarpeen mukaan, vierailla naapurin luona, jos naapuri on sit sairastunut ja osallistua myöskin naapurin hautajaisiin. Näitä on aika paljon näitä erilaisia niin kuin velvollisuuksia, mitä on ihan määritelty, että lohduttaa, jos kohtaa surua. Että tämmöisiä hyvän läheisen, hyvän niin kuin lähimmäisen ominaisuuksia. Mutta että haluan nostaa tähän nyt sit vielä semmoisen yhden tärkeän hadisin tuosta naapuruudesta, joka muistuttaa niin kuin, samalla tavoin kuin Kristian nosti tämän rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi, että profeetta Muhammed on sanonut, että kukaan teistä ei ole todellinen uskovainen kuin rakastaa veljeään tai naapuriaan kuin itseään. Että tässä niin kuin tiiviisti sit näitä ajatuksia, islamin ajatuksia naapuruudesta. Kiitos paljon tästä esityksestä. Ja viimeiseksi annan puheenvuoron Yrjö Mikkoselle. Kiitos. Mä yritän tässä jakaa jotakin. Katsotaanpas, missä se nyt onkaan. Tuossa. Näkyykö? Näkyy varmaankin. Kiitoksia muille. Anteeksi. Ja, kiitos. Näkyy. Kiitoksia edellisille puheenvuoroille. Mä olen itse kirjoittanut, kun mä niin pelotti tämä tilaisuus hirveästi, kun takaraja oli 7 minuuttia, niin mä joka sanaan joutunut kirjoittamaan muistiin, että kuulostaa vähän paperilta, mutta yritän olla vähemmän paperin. Itse tämän kasasin. Todella, kuka on naapuri, kuka on lähimmäinen? Mä esittäisin tällaisen kysymyksen, olen miettinyt tätä viime vuosina paljon ja keskustelua. Kukaan meistä ei voi valita, mihin perheeseen, mihin kylään, kaupunkiin, kulttuuriin, uskontoon meistä on kukin syntynyt. Ei voi valita. Me olemme kaikki tasaveroisia. Mä olen tätä pyrkinyt sanomaan erityisesti pakolaisille ja turvapaikkahakijoille, kun heitä kohdellaan huonosti. Niin mä sanon, että vastatkaa näin, että eihän meistä kukaan voi valita tällaisia asioita. Jos joku sanoo, no sä olet Irakista, kysy minun vanhemmilta. Mene heitä syyttämään, anteeksi. Eli me olemme kaikki samanarvoisia, kukaan mistä ei voi valita näitä asioita. Ja tänä päivänä tämä Bahai-ajatus maailman ykseydestä tarkoittaa sitä juuri, että tänä päivänä ei ole enää me ja te. Ei ole me ja he. On vain me kaikki. Allah wahid, kullun wahid, dunya wahid. Maailma on yksi, Jumala on yksi, ihmiskunta on yksi. Wahdat, arabian kielellä. Ykseys. Tässä on 2 lausetta Bahai-kirjoituksesta. Ja ykseydestä ja tästä lähimmäisen rakkaudesta on kirjoitettu valtavan paljon Bahai-kirjoituksissa. Mutta mä otan tässä jotakin. Tässä 2 lausetta, jotka vetosivat minun syvästi jo kauan sitten. Maapallo on vain yksi maa ja ihmiskunta sen kansalaiset. Älä ylpeile sillä, että rakastat omaa maatasi, vaan ole ylpeä siitä, että rakastat koko ihmiskuntaa. Sinä sana rakastat, ei suvaitset, vaan rakastat. Nämä Baha'u'llahin sanat kaikuivat
jo yli 150 vuotta sitten hänen kynästään. Tuona aikana kansallinen kiihkoilu ja kolonialismi olivat kovassa nousussa Euroopassa ja Lähi-idässä, niin kuin tiedämme historiasta. Vankiloistaan Turkissa ja silloisessa Palestiinassa Bahá'u'lláh lähetti ohjeita, neuvoja ja varoituksia aikansa Euroopan ja Lähi-idän kuninkaallisille sekä Yhdysvaltojen senaatille, sekä myös aikansa paaville ja papistolle. Hän kehotti heitä palauttamaan oikeudenmukaisuuden maassaan ja alueillaan. Pappeja hän kehotti luopumaan fanattisuudesta, vallankäytöstä, rikkauksista ja maallisuudesta. Mutta hänen sanansa kaikuvat kuuroille korville, ja sen seurauksia olivat muun muassa ensimmäinen toinen maailmansota. Nationalismiin ja imperialismiin yhdistyi voimakas rasismi ja muukalaisviha. Näitä asioita Baha'u'llahin vanhin poika Abdul-Baha arvosteli ankarasti matkustaessaan Euroopassa ja Yhdysvalloissa isänsä työn jatkajana vuosina 1911-1913. Pariisissa lokakuun 16. ja 17. päivä 1911 hän puhui näin. Kun ihminen kääntää kasvonsa Jumalan puoleen, hän näkee auringonpaistetta kaikkialla. Kaikki ihmiset ovat hänen veljeään. Älkää käyttäytykö niin muodollisesti, että näytätte kylmiltä ja epäystävällisiltä, kun tapaatte muukalaisia muista maista. Älkää katselko heitä epäluuloisina, että he ovat pahantekijöitä, varkaita ja moukkia. Olkaa ystävällisiä muukalaisille. Tulevatpa he mistä maailman maasta tahansa. Auttakaa heitä kotiutumaan. Auttakaa heitä kotiutumaan, anteeksi. Joo, no niin. Missäs mä olen? Yrittäkää tehdä heidän elämänsä hiukan onnellisemmaksi. Kun tapaatte muukalaisen, puhukaa hänelle kuin ystävälle. Jos hän näyttää yksinäiseltä, yrittäkää auttaa häntä. Jos hän on surullinen, lohduttakaa häntä. Jos hän on köyhä, avustakaa häntä. Jos häntä sorretaan, auttakaa häntä vapautumaan. Ellei näitä ajatuksia siirretä tekojen maailmaan, niistä puhuminen on hyödytöntä. Näin siis puhui Abdul-Baha 112 vuoden takaa. Hän teki kiertueen. Hän matkusti vankilasta vapautumisen jälkeen, Akkon vankilasta vapautumisen jälkeen Eurooppaan. Hän kävi useissa kaupungeissa, Pariisissa, Lontoossa, Stuttgartissa, Budapestissa ja niin edelleen. Sen jälkeen hän matkusti Yhdysvaltoihin, jossa hän oli 240 päivää. Kaikissa kaupungeissa, kaikissa suurissa kaupungeissa hän vieraili ja puhui valtaville määrälle ihmisiä. Hän kai tapasi muistaakseni noin 50 000 ihmistä, tai näki hänet. Hän oli sensaatio puhuessaan siellä noina aikoina näistä asioista. Jo 300 vuotta sitten etuoikeutettu länsimainen osa maapallon väestöä alkoi luoda itselleen parempaa ja vakaampaa elintasoa, siis me lännessä. 300 vuotta sitten se alkoi, teollinen vallankumous. Samalla muu paljon suurempi maapallon väestönosa jäi sitä jälkeen. Tämä väestönosa on aina vain painokkaammin alkanut vaatia oman osansa samasta hyvinvoinnista. Tästä seurasta on myös aikamme kansainvaellus, pakolaisuus ja muuttoliike. Maapallomme ongelmat nyt ovat meidän kaikkien ongelmia. Tähän kysymykseen kytkeytyy kysymys naapuruudesta, monikulttuurista naapuruudesta. Sehän on päivän selvää. Tämä on taustalla. Näitä ongelmia Bahai-usko ilmestyi poistamaan 180 vuotta sitten keskellä toista teollista vallankumousta. Se alkoi vuonna 1844 Persiassa, Shirazissa. Se tuli täyttämään aikaisempien uskontojen lupaukset suuresta rauhasta ja oikeudenmukaisuudesta. Bahai-usko toi omaa aikaamme ja tulevaa aikaa varten uusia käytännön toiminnan periaatteita, opetuksia ja lakeja. Ja niiden yhteinen nimittäjä on oikeudenmukaisuus, adil, arabikielellä adil, joka on yhteiskunnan kaikkein tärkein peruskivi. Yhteiskunnan. Yksilön välillä tärkein peruskivi on rakkaus. Maailmamme ongelmat ovat pohjimmiltaan eettisiä ja moraalisia ja henkisiä liittyen nimenomaan oikeudenmukaisuuteen. Pari esimerkkiä. Äärimmäinen köyhyys ja ökyrikkaus ei ole talouskysymys eikä poliittinen, vaan moraalinen kysymys liittyen omaisuuteen ja verotukseen.
pakolaisuuskaan ei ole talouspoliittinen kysymys, vaan moraalis-eettinen kysymys ihmisarvosta. Me tarvitsemme seuraavia asioista, joita bahai-usko on tullut tuomaan ja antamaan käytännön ohjeita. Me tarvitsemme kestävän maailman rauhan, samat lait koko maapallollemme, samat koulutus- ja opiskeluoikeudet kaikkialle, maailman parlamentin, yhtenäisen maailmanlaajuisen talousjärjestelmän ja monta muuta asiaa. Mutta nämä ei bahai-usko sinällään anna, se vaan kehottaa näihin ja määrää, että maailman valtioiden johtajien tulee kokoontua yhteen ja neuvotella niistä. Bahai-usko on antanut näitä kehotuksia jo vuosikymmenen aikana. Yksi niistä oli julkaistu 1985 lupaus maailman rauhasta, jossa vedotaan maailman johtajiin ja uskonnollisiin päättäjiin. No, niin kauan kuin näitä asioita ei hoideta, jatkuu myös eriarvoisuus ja muukalaisuus maailmassa. Ja koska yksilön rakentamisen työ on vielä pahasti kesken, kärsimme sen vaikutuksesta. Jos maailmamme hallitukset ja johtajat olisivat alkaneet toteuttaa Baha'u'llahin heille lähettämiä ohjeita heti alusta alkaen, meillä ei olisi ollut ensimmäistä toista maailmansotaa. Ei nykyistä vaikeaa poliittista maailmantilannetta, ei ilmastokriisiä, ei terrorismia, eikä äärettömän rikkauden kasvatumista vain harvoille. Vuonna 2015 maahamme saapui 32 000 turvapaikanhakijaa. Mitä olisi pitänyt tehdä? Juuri sitä, mitä bahai-usko opettaa. Heidät olisi pääsääntöisesti pitänyt toivottaa tervetulleeksi keskuuteemme ja huolehtia heistä, kuten Abdu'l-Baha opetti. Muukalaisuus loppuu siihen, että muukalaiset toivotetaan tervetulleeksi ja aletaan elää yhdessä rikasta ja monipuolista yhteisöelämää. Helppoa ja itsestäänselvää se ei ole, mutta se on haaste oppimiselle. Se, joka ei halua oppia uutta haasteista, muumioituu pystyyn. Tätä paneelia keskustelua varten etsin jotain, jonka kirjoitin kauan sitten itselleni näin tällaisen lauseen. Kirjoittelen aforismeja. Jos haluat vain tietää jostain kulttuurista, lue siitä. Jos haluat oikeasti ymmärtää jotakin kulttuuria, asu sen keskellä. Kiitos, että jaksoitte kuunnella. Kiitos paljon tästä yksityiskohtaisesti. Uusia tietoja tuli sinun esityksestä. No sitten aloitetaan alusta uudestaan. Että tässä kierroksessa käsitellään myös, tähän asti käsiteltiin, mikä on naapuruus periaatteessa, ja katsotaan myös vähän käytännössä, millaisia hyötyjä voisi olla siitä meidän yhteiskuntaan. Eli kuinka hyvä käsitys naapuruuden merkityksestä voi edistää ihmisten välisiä suhteita ympäri maailmaa ja myös erityisesti Suomessa. Miten naapuruuden tulisi vaikuttaa yhteisön rakentamiseen, ihmissuhteisiin ja dynaamisen ympäristön luomiseen? Ja voisiko olla yksi hyvä ratkaisu yksinäisyyteen naapuruussuhteita? No niin, aloitellaan myös Kristian Seppäsen kanssa. Kiitos ja kiitos jokaiselle panelistille tässä. Niin kuin on moneen kertaan sanottu, niin hirveän samanlaisia periaatteita ja lähtökohtiahan meillä kaikilla on ja monta sellaista yhtymäkohtaa tässä on, mistä voi niin kuin jatkaa keskustelua. Tuosta Johannan puheenvuorosta tuli tosiaan mieleen kyllä ajatus juuri siitä, että lähimmät ovat lähimpänä, mutta kun sitä kehää jatketaan, niin tavallaan päästään siihen koko globaaliin näkökulmaan, että kaikki me olemme jollain lailla naapureita, vaikka olemme naapureita
toisille sukua ja toisille ei, ja toiset läheisempiä, toiset vähän kaukaisempia naapureita. Et kyllä se semmoinen niin kuin tasa-arvoisuuden ajatus ihmisten välille on se kaiken lähtökohta, mistä niin kuin pitää lähteä liikkeelle, ja oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoakaan en oikein niin kuin näe, että mikä se voisi olla. Ja musta oli hirveän hieno kuulla Gurmanin puheesta taas tämä luonto, ja tosiaan niin kuin, tämä on rajallinen aika ja kaikki ei mahtunut tähän näin, mutta yhtä lailla niin on omasta perinteestäni kristinuskosta allekirjoittaa ihan täysin, että myös niin kuin luonto on osa, tai me olemme osa kaikkea sitä, mitä Jumala on tänne luonut, ja sillä lailla myös luonto yhtä lailla on tässä mukana, ja niin kuin Yrjö tässä loppuun hienosti tätä summasi, että kaiken ykseydestä ja yhdenvertaisuudesta niin tavallaan se sulkee tämän koko kehän. Tämä on tietysti periaate, ja näin olisi hieno toimia, ja on varmaan niin kuin aika itsestään selvää, että jokainen meistä pyrkii näin tekemään, niin itse kuin kaikki muutkin, mutta samaan aikaan täytyy sanoa, että tämä on myös hyvin erikoinen maa ja paikka ja ihmisiä täällä, joiden kanssa asua. Ja sanon tämän ihan niin kuin sillai rehellisesti, että välillä tuntuu, että mun on Suomessa vaikeampi tutustua ihmisiin kuin muualla maailmassa. Itse suomalaisena, vaikka suomen kieltä äidinkielenä puhun. En tiedä, mistä johtuu. Täällä kylmässä ja pimeässä on kansa, joka on täällä tottunut asumaan ja on hiukan ehkä sisäänpäin kääntynyt, että täällä on vaikea tutustua jollain lailla ihmisiin. Mutta sitten kun tavallaan sen jään saa rikottua, niin kyllähän niin kuin sitten löytyy pitkiä ja hyviä ystävyyssuhteita ja sellaisia, jotka on todella uskollisia naapureita ja tekee niin kuin toistensa eteen paljon. Mutta ehkä se niin kuin vastaus kysymykseen, että mitä tässä tulisi tehdä, niin oma esimerkki, ja itsestähän tämä kaikki lähtee, ja sitä kautta luoda sellaista positiivista kehää tänne ympäröivään maailmaan, ja uskon, että sitä kautta kun laittaa hyvän eteenpäin, niin se moninkertaistuu ja kiertää, ja sitä kautta niin yhteiskunta rakentuu paremmaksi. Kiitos. Kiitos puheenvuorosta. Ja sitten jatketaan Gurman Sainin kanssa. Kiitos paljon. Kiitos. Tässä kysytkin aika hyviä kysymyksiä ihan niin kuin ihmisten välisistä suhteista ja naapuruston vaikutuksista ja sitten vähän yksinäisyydestä kanssa. Kun lähtee miettimään naapuruuden merkityksestä, miten sillä voi luoda suhteita, niin ehkä naapuruus, ihan vaikka suomalaisessakin kontekstissa, se opettaa meille aika monta asiaa. Ensimmäinen asia, minkä mä oppisin siitä, on se, että dialogisuus on tosi tärkeää. Dialogisuus ei tarkoita pelkästään sitä, että jutellaan, vaan dialogisuus, jotka on ollut mukana eri tapahtumista tietää, että se on konkreettista tekemistä myös. Se voi olla yhdessä syömistä, yhdessä tapahtuman rakentamista, yhdessä jonkun pyhäkön palvelemista niin kuin talkohenkisyydellä, eli vaikka siivoamista ja näin poispäin. Eli autetaan. Se on niin kuin dialogisuuden yksi tärkeä pointti. Ja suomalaisessa naapurustokulttuurissa on se talkohenkisyys. Ja vaikkakin me asutaan omissa rakennuksissa, omissa huoneistoissa, niin silti se yhteisen tilan yhdessä huolehtiminen on sitä talkohenkisyyttä. Ja tietysti jos naapurustossa on henkilö, joka ei pysty huolehtimaan omasta tontista, niin sitten pystyy auttamaan myös
Niin tämähän on semmoista, tämähän on ollut iät ja ajat suomalaisessa naapurustokäsitteessä tämä talkoohenkisyys. Ja se myös opettaa meitä sille ihmisenäkin, että missä on yhdessä tekemisen paikka ja missään sitten oma turvallinen raja kulkee. Et semmoinen naapuruuden merkitys sosiaalisessa tavalla ei tarkoita sitä, että minä tuosta vaan nyt kävelen naapurin taloon sisään ja koputtamatta tai pimpottamatta. Ainakaan Suomessa se ei ihan noin toimi, ainakaan kaupunkiympäristössä. Mutta yhteiset talkoot on se, missä naapurit sitten vaihtavat sitä sosiaalisesti vuorovaikuttavat. Kun taas toisessa kulttuurissa saattaa olla, että kun ei ole, jopa ovia, ei ole niin sanottua pääovea, vaan siinä saa vapaasti kulkea ja on vähän semmoisia avonaisempia taloja, niin siellä on sitten myös sellaisessakin konseptissa on sitten ne tietyt rajat. Joten se, että kunnioittaa toisen rajoja, myös tälle niin kuin sanontana kunnioittaa rajoja, mutta myös ihan fyysisiä rajoja, eli tonttirajoja tai kämppärajoja, ja samaan aikaan sitä talkoohenkisyyttä. Niin tämä molemmat jotenkin niin kuin, on samanaikaisesti kulkee käsi kädessä. Ja se, mikä tulee sitten naapuruuden vaikutukseen, yhteisön rakentamiseen, niin kaikessa mun mielestä tärkeänä, mä oon aika paljon nuorten osallisuuden työssä mukana, niin se sana osallisuus on mulla jotenkin aina vakituisesti sanakirjassa mukana, ja se ihan siitäkin, koska se on avain aika moneen asiaan. Mitä enemmän me tehdään asioita yhdessä, mitä enemmän me myös osallistetaan muita, eikä niin, että pelkästään kärkihenkilöt tekee eri paikoissa sitä. Me panelistit ollaan varmasti jonkinlaisia aktiivisia edustajia omille yhteisöillemme, mutta on myös tosi tärkeää, että me niin sanotusti tavallisetkin jäsenet pääsevät mukaan tekemiseen, ja se luo sitä naapurussuhdetta paljon vankemmaksi. Ja sitten tietysti moni asia vaikuttaa. Mä tykkäsin Yrjön kommenteista, mitä Bahai-uskonto opettaa myös, siinä on tosi hyviä pointteja, mitä Bahai-uskonto opettaa myös niin kuin maailmanpolitiikkaan liittyen tai politiikkaan liittyen, niin sitten tuli taas mieleen siitä, että millaista rakennuspolitiikkaa me tehdään kunnassa. Se vaikuttaa tosi paljon siihen, millaista naapurussuhdetta me luodaan. Jos meillä ei ole yhteisiä asukastiloja, jos meillä ei ole yhteistä tekemistä, yhteistä pihaa, vaan on pelkästään niin sanotusti rakennuksia ja hyvin tiheään rakennettuja rakennuksia, eikä ei ole se kaupungin osa ei henkitä aktiviteeteilla, niin se myös vaikuttaa siihen naapurustoon. Se vaikuttaa siltä, että kotiin tullaan niin sanotusti vaan nukkumaan tai menemään oven taakse piiloon, mutta sitä yhdessä tekemistä ei ole. Ja ihminen, kun on hyvin sosiaalinen, niin tarvii sitä yhdessä tekemistä. Oli sitten se yhteinen piha tai yhteinen asukastila tai yhteinen puisto monella eri asuinalueella. Niin tämä naapuruus käsitteenä, vaikka sitä ei niin paljon vaikka poliittisessa keskustelussa pidetä esillä, mutta se vaikuttaa tosi paljon. Ja se vaikuttaa myös kaikkeen muuhun turvallisuuteen, eli tarkoitan, että rauhallisuuteen asuinalueella, ja myöskin kun joku toinen tulee, joku uusi henkilö tulee naapurustoon, niin millä tavalla hänet ottaa mukaan, jos ei ole paikkoja, missä ollaan yhdessä. Ja se, mikä tulee taas yksinäisyyteen, niin nämä samat asiat vaikuttaa myös siihen, jos meillä ei ole kotialueella tai ylipäätään elämässämme semmoista naapuruuston käsitettä, niin meidän on tosi vaikea lähteä myöskään avaamaan sitä muille tai auttamaan vaikka yksinäisiä. Se naapuruudes käsite, niin sehän itsessään auttaa myös yksinäisyyden poistamiseen, jos on semmoista dynaamista ja aktiivista sosiaalista naapurustoa, niin sehän on vähän niin kuin laajennettu perhe. Mutta se, miten vaikka meidän uskonnoissa, jotenkin oman uskonnon osaltaan, niin jatkuvastihan esimerkiksi, tämä on tietysti kristillinen termi diakoniatyö, mutta tykkään itsekin sitä käyttää, kun se selittää hyvin asioita, on semmoinen uskonnollinen keskustelu, läsnäolo ja kuunteleminen, niin ne kaikki auttaa aika paljon yksinäisyyteen, ja sitten varsinkin, että kun pystyy myös yhdistämään henkilöitä, eli auttaa myös luomaan ystävyyssuhteita, niin sekin on semmoinen asia, mitä
yhdessä tekeminen on meillä uskonnossa tosi vahvaa. Joten se on myös yksi asia, mikä sitten tuo ratkaisun esimerkiksi yksinäisyyteen. On monia syitä, sosiaalisesti monia syitä yksinäisyyteen, ei sitä maailman mullistava ratkaisu ei tässä ole, mutta näin pienillä asioilla me voidaan luoda ratkaisuja näihin asioihin. Kiitos paljon. Kiitos tästä hyvistä ideoista. Ja sitten jatketaan Johanna Syrjän kanssa. Joo, taas tosi hienoja puheenvuoroja. Mä lähden ehkä siitä, että mun mielestä Suomessa olisi kyllä tosi paljon tekemistä siinä, että miten me kohdataan meidän naapurit ja toki sitten myöskin, niin kuin miten me otetaan vastaan tänne niin kuin muualta muuttavat. Että sitä vierauden pelkoa on kyllä aika paljon. Et sen lisäksi, että me oikeasti pelätään niin kuin muualta muuttavia, mikä nyt näkyy sitten esimerkiksi tässä poliittisessa ilmapiirissä ja myöskin niin kuin kohtaamisissa ja niin kuin Kristiankin sanoi, että miten niitä ystävyyssuhteita tai semmoisia kaveruussuhteita niin kuin luodaan, niin siinä on mun mielestä tekemistä, että mehän niin kuin luikitaan pakoon naapureita ja monesti oikeasti kyllä on ihan oikeasti näin, että naapurit ei tervehdi toisiaan. Toki on niin kuin, naapureita, jotka tervehtii ja eihän tämä nyt on tällainen yleistys, mutta kun niin kuin tekee tätä järjestötyötä ja mä teen paljon työtä, kuten Yrjökin, niin maahanmuuttaneiden kanssa, niin tosi monesti tämä tulee esiin, että kun mun naapurit ei niin kuin moikkaa mua. Ja sitten toisinaan, niin kuin mä itsekin havahdun siihen, että tiedänkö mä oikeasti, ketä kaikkia ihmisiä niin kuin mun omissa naapureissa niin kuin, asuu. Että toisaalta niin kuin ne ihmisten liikkumisajat myös niin kuin vaikuttaa toki siihen, mutta että tunneeko mä häntä oikeasti edes jollakin tavalla. Että itselläkin on tässä kyllä jonkin verrankin tekemistä. Mutta jos mä mietin niin kuin islamia, niin ehkä sitten mä näen, ja toki niin kuin kaikkia uskontoja, että naapureiden se merkitys ja huomioiminen, että jos meistä jokainen pyrkisi suuntaan niin kuin hetkeksi siellä kaiken niin kuin kiireen keskellä sen katseen sieltä omasta laatikosta ja toteuttaisi niin kuin jollain tavalla sit näitä velvollisuuksia yhden niistä edes joskus, niin se varmaan edistäisi jo jollakin tasolla sitten sitä rakkautta ja välittämistä ja sitten sitä kautta myös niitä esimerkiksi hyviä väestösuhteita niin kuin siinä omassa naapurustossa. Ja jos uskallettaisiin kohdata ilman, että tehdään niitä ennakko-oletuksia. Minusta resonoi tosi paljon se, että ne pienen arjen teot ja se välittäminen, jota me sitten osoitetaan naapureille, oli se naapuri sitten nimenomaan se, joka asuu siinä sun vieressä, tai sitten joku henkilö, jota sä näet satunnaisesti sun lähikaupassa, törmäät kirjastossa, tai ihan jotain niin sanotusti random ihmisiä, jotka liikkuu lähikauppakeskuksessa. Ja sitten se yhteinen tekeminen on kyllä mun mielestä olisi tosi tärkeää, että nämä talkoot just nimenomaan on tosi kiva juttu, mutta miten me saadaan kaikki oikeasti kokeen, että ne talkoot on se yhteinen kiva niin kuin asia, että kun niihinkin liittyy monesti sellaisia ehkä käytänteitä, jotka jo esimerkiksi se, että käytetään vaikka alkoholia, munkin omassa taloyhtiössä oli aiemmin tällaista, ja sitten se oikeasti ja aidosti ehkä niin kuin ajaa osan ihmisistä niin kuin, pois. Että miten me luodaan niihin tiloihin sellaisia yhteisiä kivan tekemisen niin kuin juttuja. Ja tulee ehkä sitten semmoinen asia, mikä tuli myös mieleen, on se, että jos niin kuin haluaa sit edistää sitä sellaista naapurustorauhaa ja rakkautta, niin pitäisi aloittaa siitä omasta kodista. Ja sitten, että jos haluaa edistää sitä niin kuin, rakkautta naapurustosta, niin sitten aloittaa niistä omista, ehkä ihan lähinaapureista. Tämä oli lähinnä ajatus mulle itselle. Mutta jotenkin sitten, mitä tulee mieleen vielä, on se, että jos olisi oikeasti läsnä itsekin niin kuin enemmän, niin kuin kuuntelemalla niitä omia naapureita, pysähtymällä hetkeksi,
vaikka on kauppareissussa, niin laskisi hetkeksi ne kauppakassit alas ja pysähtyisi juttelemaan sen naapurin kanssa, joka niin kuin ehkä on just siinä hetkessä, olisi mahdollisuus käydä hänen kanssa joku pikkuinen kiva keskustelu. Sitten toinen juttu on, että ehkä niin kuin, kun on tämmöinen ihminen, niin kannustaisin toki että jotenkin niidenkin kautta järjestöjen ja sitten myöskin toki uskonnollisten niin kuin yhdyskuntien tai uskonnollisten yhteisöjen toimintaan osallistumisen niin kuin kautta, että jotenkin jos mä mietin sitä yksinäisyyttä, niin nyt on ollut, kun meillä on nyt Ramadan, niin on ollut näitä iftaareja, eli näitä paaston rikkomisen aterioita, ja niitä on järjestänyt jotkut järjestöt myös yksinäisille. Ja tämmöistä yhdessä ruokailua on mun mielestä aika kiva tapa luoda sitä yhteisöllisyyttä, että jotenkin sillä ruoalla on mun mielestä voisi olla aika suurikin merkitys siinä yhteisöllisyyden rakentamisessa, että sen kautta voi käydä kivasti dialogia, tutustua eri kulttuureihin, tapoihin, ja sitten siinä ruoassa on, niin kuin, oli se sitten ihan missä tahansa valmistettu, on jollain tavalla läsnä jonkinlaisia muistoja, ja sitten ehkä omassa uskonnossa siihen ruokaan liittyy nimenomaan tässä naapuruuden konseptissa se, että on velvollisuus tarjota sitä ruokaa myös sille naapurille, mutta että sehän on semmoinen rento tapa olla yhdessä ja rakentaa niitä suhteita. Mutta joo, siinä lyhyesti. Kiitos paljon. Ja nyt meidän naapuruuskäsite laajeni ihan itsestämme alkoi ja sitten koko maailmaan ja avaruuteen asti. Meillä on tämmöistä käsitys. Hyvä, mielenkiintoisia ideoita ja sitten jatketaan Urjo Mikkosen kanssa. Jatkan tuosta, mistä Johanna puhui tuossa lopussa. Minä ja vaimoni olimme itse asiassa Oulussa SKY:n järjestämässä iftar-juhlassa. Ja voin sanoa, että meillä oli todella rentoa ja mukavaa istua siellä pöydässä. Siinä sattui olemaan turkkilaisia, egyptiläisiä, joku suomalainenkin ja niin edelleen. Se oli aivan mahtavaa. Mä ajattelin, että mä olen kuin kotona, niin minulla ei ole mitään vaikeuksia. Siellä näytettiin videolta eri asioita, kulttuuriesittelyä. Se oli tosi mahtavaa. Lisää tällaista, mutta mä mietin tätä kysymystä, otin vain yhden kysymyksen. Mä käänsin niin kuin omalle selkokielelleni näin, että millä tavalla myönteinen käsitys naapuruudesta voi edistää ihmisten välisiä suhteita? No sehän on sitä, että jos se on tämä myönteinen käsitys naapuruudesta, niin sillä voidaan edistää paljon hyvinvointia ja viihtymistä ja estää syrjäytymistä ja estää henkistä pahoinvointia. Siihen, mitä Johannakin viittasi tuossa äskeisessä näin. Että jos on alkoholin käyttö ja muuta ihmisiä ei tervehdi tällaista. Naapurusto on erittäin tärkeä. Voin sen verran todeta, että tällä hetkellä näinä vuosina kaikkialla maailmassa kansainvälinen bahai-yhteisö eri puolilla maailmaa, todella joka puolella, rakentaa tällaisia hyvinvoivia naapurustoja oikeasti. Se on kaikille, me kaikki, eikä tämä ja tuo ja se. Ja Helsingin Kontulassa itse asiassa on monikulttuurinen naapurustoryhmä. Se on perustettu tässä pari vuotta sitten, joka toimii todella vilkkaasti. Siellä on vaikka mitä, musiikki soi ja lauluraikaa. Siellä askarellaan, leivotaan, käydään kylässä, vaikka mitä. Eli tämä on sitä monikulttuurista yhteistä toimintaa. Mutta nyt mä olen miettinyt, kun on niin vanha, niin miettinyt, että mitä esteitä tälle ystävyydellä naapureiden kanssa toimisille helposti tulee, koska kyllä me voidaan ruusuisesti puhua, että kiva, kaikki rakastaa. Make love, not war, niin kuin sanottiin 60-luvun lopulla. Niin naapurusto ja yhteisö on asia, jota pitää jatkuvasti opetella. Koska ihmiset ja perheet ovat väistämättä erilaisia, niin yhteisöllisyyden suurin ja yleisin rikkoja on väärinkäsitykset. Siis ei sitä, että joku tarkoittaa välttämättä. On niitäkin, jotka voi tarkoittaa pahaa. Mutta yleisin syy on tarkoittamaton paha, tarkoittamaton väärinkäsitys. Ja nyt kannattaa olla hyvin tarkkana ennen kuin lähtee syyllistämään ketään.
että kuka teki, kuka sanoi, kuka mitä. Todella harvoin joku haluaa tahallaan tehdä väärin ja ärsyttää muita. Harvoin. Ja tämä johtuu sellaista asiasta, mä olen niin kuin urallani tutkinutkin. Meidän ihmisten välinen kommunikaatio-ongelma ei ole kielellinen. Se ei ole kieli, eikä sanat, vaan sanojen takana olevat käsitteet. Me voidaan käyttää samoja sanojakin pitkän aikaa ymmärtämättä toisiamme, koska me emme ole avanneet niitä käsitteitä, mitä siellä niin kuin tarkoitamme. Ja tämä on väärinkäsityksen hyvin yleinen syy. Samoin siihen kommunikaatioon liittyvä joku tehokieli voidaan ymmärtää väärin. Tai monet muut asiat. Ja tämä on mielenkiintoinen. Nyt kannattaa olla tarkkana, ettei lähdetä syyllistämään ketään. No mitä voidaan tehdä, kun väärinkäsitys tulee? Neuvottelu. Ihmisten siinä naapurustossa ja perheessä kaikkein tärkein asia, mitä ikinä voi olla, on aina neuvottelu. Varsinkin epäselvyyksissä. Rehellinen, niin kuin, rakastava ja suora. Ei töykeä ilman rakkautta. Eikä vaan rakastava niin, että ei puhu, ei niin kuin kiertele ja kaartelee ja peittelee asiaa. Ne pitää yhdistää. Rakastava, suora, rehellinen. Ja myöskin tilannetaju on hyvin tärkeä. Itse niin kuin väitän, että meidän ihmisten tärkein ominaisuus keskenämme perheissä, missä tahansa, on tilannetaju, eikä oikeassa oleminen. No, jos ajatellaan, mä kommentoin tätä oikeassa olemisen vaarallisuutta kohtaan. Naapuruudessa on 2 asiaa, jotka pitää sovittaa yhteen. Toinen perustuu oikeudenmukaisuuteen, jonka takana on se, että siellä on naapurustossa voi olla yhteisiä sääntöjä. Ja näihin sääntöihin voidaan toki vedota, koska jos ei ole mitään sääntöjä, niin se on ihan hurlumheen hommaa. Se on kuin villilänsi. Sääntöjä pitää olla, ja jos joku ei niitä tottele tai ei ymmärrä, niin siinä pitää selvittää, onko kysymys väärinkäsityksestä, ymmärretäänkö asia kunnolla. Jos joku yhteisön jäsen tai perhe ei noudata sääntöä, niin se selvitellään yksityisesti, ei selän takana puhuen, eikä kenenkään edessä. Kaikkein suurin moka, mikä opettaja voi tehdä luokan edessä, on moittia oppilasta muiden edessä. Kutsu hänet välitunnilla erikseen ja keskustele, mistä on tilanne. Siis panettelu siellä takana puhuminen ja kaikenlainen spekulointi ei kuulu asiaan. Naapurusto menee pilalle, jos ei neuvotella. Neuvottelu on kaiken ydin. Se on yksi tärkein Bahá'í-periaate, neuvottelu. Ja tilannetaju. No, mutta sitten yhteisö on yhteisö, jossa on sääntöjä. Niin mutta yksilötasolla kaikkein tärkein on rakkaus. Anteeksianto, anteeksi pyytäminen. Monien ihmisten on vaikea pyytää anteeksi, koska ajattelee, että se minun egoni tipahtaa, kun minä pyydän anteeksi. Höpö. Joustaminen ja kärsivällisyys kuuluu asiaan. Ei missään nimessä kannata pilata välejä joustamattomuudella. Ei missään nimessä. Kaikkein vaarallisin asia perheessä naapurustossa on jonkun tai joidenkin tarve olla oikeassa. Oikeassa oleminen, mitä se on? Se on niin kuin käveltäisiin puujaloilla muiden yläpuolella. Ja puujaloilta tipahdetaan alas ennemmin tai myöhemmin. Muiden päälle ja sinä loukkaa itsensäkin. Varokaamme oikeassa olemista. Se on ihan sama, onko mä oikeassa. Ei ole tärkeää, onko oikeassa. Selvitellään asia, keskustellaan, neuvotellaan. Oikeassa oleminen ei ole itseisarvo, vaan neuvottelu ja ykseys. Anteeksi, kun mä kuulostan saarnaajalta. Niin, eli tämä niin, ettei kukaan yksilö pelkäisi sitä, että mitä hän on erilainen, ajattelee eri tavalla. Siis ei meidän ongelma ole erilaiset mielipiteet, vaan niiden takana olevat tunteet. Älkäämme sekoittako, kun Suomessa on kuuluisa sanonta, että eivät asiat riitele, eivät ihmiset riitele, vaan asiat.
tuo ei ihan pidä paikkansa. Se otetaan helposti esille ja sitten kuitenkin lukkiudutaan erilleen. Sanotaan, ei tässä ihmisriitelevä asiat. Ei mulla henkilökohtaisesti sua mitään vastaan, mutta, but. Onkohan se ihan niin? Mä luulen, että siellä takana on rehellisesti sanoen joku kielteinen kokemus. Niin kyllä se siellä silloin on henkilöasia. Meille henkilöityy asiat Suomessa erittäin herkästi. Ja kuitenkin vedotaan, että asiat riitelee. Mä en usko tuohon, että se usein pitää paikkansa. Jos asiat riitelee, niin se tarkoittaa sitä, että sitten pitää neuvotella. Rehellistä ja ystävällistä. Epämiellyttäviäkin asioita voidaan sanoa, se sanotaan kauniisti ja rakentavasti. Ja vielä tähän 2 tärkeintä elämän ohjetta. Olipa meillä mikä tahansa ammatti, asema, maine, mikä vaan, niin niillä ei ole merkitystä lainkaan, ellemme me auta ja rohkaise niitä ihmisiä, jotka tiellemme elämämme aikana polkumme poikki kulkevat. Meidän tärkein elämäntehtävä kaikilla on vain yksinkertaisesti auttaa ja rohkaista muita, ketä vaan, jonka kohtaamme. Ja se on kaikkein tärkein elämäntehtävämme. Ja mikä on kaikkein tärkein ja oikea rikkautemme? Ei raha, ei kuuluisuus, ei maine, ei mikään omaisuus, koska ne kaikki häviää. Mutta se, mikä ei häviä, jos ne on olemassa hyvät ihmissuhteet. Meidän ei kannata pilata hyviä ihmissuhteita millään, ei kuuluisuudella, maineella, ei millään. Kun ne kaikki menee, ja kun olen yksin, niin mä olen todella köyhä. Mutta jos mulla on hyvät ihmissuhteet, mä olen todella rikas. Nämä kaikki kuuluu naapurustotoimintaan myöskin, ehkäpä. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos tästä puheenvuorosta. No niin, ja myös katsotaan, onko jotain kysymystä. Tuli YouTubessa ja myös Zoomissa kysymyksiä. Ja voisitte vastata vapaamuutossa, jos haluaisitte. Mä luen siitä. Jos lähimmäisesi on nälkäinen tai sairas, antaako uskosi sinulle velvollisuuden tästä asiasta? Tämmöistä kysymys on. Haluaisiko joku vastata? Joo. Joo, vaan sen verran, että islamin uskossa on velvollisuus auttaa nälkäisiä. Oli lähimmäinen tai sitten vähän kauempana, niin on velvollisuus. Velvollisuus kyllä, tärkeäkin velvollisuus. Kiitos. Samaa lausetta voi käyttää, että vaihtaa sitä alusta uskonnon toiseksi, ja sitten loppulause on aivan sama, että kyllä luulen, että kaikilla meillä on se. Kyllä joo, tämä on sillä selvä, eikä pelkästään nälkäisiä tai sairaita, vaan kyllä ajattelen, ja Jeesuskin antoi siitä esimerkin, että kaikkia niitä vähäosaisia tai niitä, joilla ei mene hyvin, tai niitä, joilla ei ole puolesta puhujaa, niin kyllä meidän velvollisuus on niin kuin heitä auttaa. Kiitos. Ja sitten toinen kysymys. Itse asiassa ehkä tämä asia käsiteltiin vähän, mutta me voidaan vastata myös tässä kysymyksessä. Luuletko, että vahvan yhteiskunnan aikaansaamiseksi Suomen on tarkasteltava naapurustoa syvällisemmin, vai riittääkö nykytilanne kaikille? Joo, oli hyvä. Oletko Kristian sanomassa? Sano vaan. Niin, joo, mä mietin sitä, että en usko, että nykytilanne on mitenkään paras mahdollinen tai optimaalinen
Musta tuntuu, että jos miettii suomalaista yhteiskuntaa, niin entisaikojen sellainen niin kuin kyläyhteisö ja muu, niin jollain lailla siellä on paljon sellaista hyvää ehkä, joka ollaan kadotettu nykyaikana, koska ihmiset elää eri lailla pienemmissä piireissä ja niin kuin semmoinen yhteisöjen puute on ja niin kuin ei samalla lailla ole sellaista lähipiiriä, johon voisi kuulua ja jolta niin kuin voisi saada tukea ja voisi olla antamassa tukea. Että voi olla, että tämä on ehkä rakenteellisesti hankala tilanne ja senpä takia mun mielestä Yrjöllä oli tuossa hyviä niin kuin ajatuksia siitä, että miten niin kuin naapurustoa, se ei niin kuin synny itsestään, vaan sitä pitää rakentaa. Niin tämmöinen niin kuin rakentava työ ja tekeminen, niin mun mielestä voisi olla avain tämmöiseen niin kuin yhteiskunnalliseen uudelleen organisointiin, jossa voitaisiin saavuttaa jotain sellaista uudenlaista yhteisöllisyyttä eri puolilla, asuu sitten kaupungissa tai maalla. Kiitos. Ja Gurman, Joo, tuli vaan tämä asia, mitä Kristian tuossa otti esille, että aikoja sitten vielä ehkä 60-luvulla, se on ollut mun lapsuuttani, niin oli tapana naapurustossa ja täälläkin Oulun Kastellissa, joka oli oma kotitaloaluetta melko kaukana keskustasta, oli tapana se, että jos joku pikkupoika veteli jotakin tupakkaa tuolla kadulla kylillä, niin siellä saattoi naapurin täti tulla sanoa, että tupakka pois ja rettuttaa korvasta tämän pojan vanhempien luokse. Eli kaikki seurasi toisiaan. Tämä on juuri se, mitä pitäisi olla oikeasti. Että se naapuruston aikuiset ottavat vastuuta sen naapuruston lapsista, mutta nykyään sitä oli hirveä älämölö. Se, joka puuttuu tämmöisiin asioihin, huonoihin juttuihin, huonon käyttäytymiseen ja vaaralliseen toimintaan, niin sehän se vanhemmat vetää oikeuteen. Ihan liioittelematta. Sama ongelma koulussa, opettajat ovat helisemässä vaikeiden vanhempien takia, jaada. Eli kyllä ehdottomasti tätä naapurustoa pitää tarkastella paljon syvällisemmin vahvan yhteiskunnan aikaisemmin. Se on selvä, se on iso keskustelu. Ja myös ihan konkreettisia keinoja pitäisi löytää, myöskin kasvatusta, opastusta ja malliyhteisö, mallinaapurusto, jota voidaan sitten nostaa esille esimerkkinä, että miten voidaan toimia. Kiitos vastauksesta. Haluaisitko sanoa jotain Gurman Saini? Tämä oli ihan hyvä. Mä luulen, että tästä tuli vähän samaa ajatuksia, niin tämä riittää. Kiitos. No niin, kiitos. Katsotaan, onko muuta kysymystä. Näköjään ei ole. No niin, tänään käsiteltiin ensinnäkin teoreettisesti, mitä on naapuruus eri näkökulmista. Ja sitten itse asiassa mä opin niin paljon uusia tietoja. Ja sitten myös me käsiteltiin, millaisia vaikutuksia voi olla käytännössä, eli meidän Suomen yhteiskunnassa, millainen keinoilla me voidaan hyödyntää tästä asiasta ja miten me voidaan edistää meidän suhteita. Ja toivon, että tämä keskustelu on rohkaissut meitä kaikkia tutkimaan ja arvioimaan omia naapuruussuhteitamme, koska meilläkin on tekemistä tässä asiassa. Ja sitten uskon, että tämän kaltaisen keskustelut ovat tärkeitä, jotta voimme rakentaa yhteistyötä rauhan ja yhteisymmärryksen saavuttamiseksi. Ennen kaikkea kiitän kaikkia puhujia heidän erinomaisista esityksistään.
ja myös ESKOyn vapaaehtoisia tämän tapahtuman järjestämisestä. Ja toivon, että tulevaisuudessa voimme jatkaa tällaisten keskustelujen järjestämistä ja edistää yhteisymmärrystä ja rauhaa maailmassa. Ja kiitoksia myös teille kuuntelijoille. Ja sitten lopuksi mä haluaisin antaa viimeinen puheenvuoro kaikille, jos haluaisit sanoa muutama jotain viimeiseksi. Ja sitten Kristian Seppänen voi aloittaa sun kanssa. Kiitos jokaiselle teistä. On ollut hieno kuulla ajatuksia ja löytää yhtymäkohtia ja kokea yhteyttä jokaisen teidän panelistin kanssa. Ja todella niin kuin sillai rohkaisevaa, että tästä niin kuin entistä paremmalla mielellä voi katsoa tulevaisuuteen. Ja kiva, jos joku päivä livenäkin nähdään ja jatketaan hyvillä teoilla toinen toistemme kanssa ja rakentamassa tätä yhteiskuntaa. Ja kiitos myös puheenjohtajalle, moderaattorille tästä. Tämä on ollut hedelmällinen, hyvä ja hyvähenkinen keskustelu. Kiitos kaikille. Kiitos. Ja Gurman Saini. Joo, kiitos munkin puolesta. Mielestäni tässä on ollut tosi paljon siis ensinnäkin oppimiskokemus varmasti meille kaikille ja kiva muutenkin niin kuin tutustua uusiin henkilöihin, jotka tekee vähän samanlaista työtä kuin itsekin, ja kiva tutustua tähän SKY:hyn, joka tekee tällaisten tapahtumien kautta tärkeää työtä, niin iso kiitos. Minusta tuntuu, että tämä on hyvä, että teillä on tämmöinen jatkuva konsepti, ja tätä on syytäkin varmasti laajentaa tällaisia keskusteluita. Aika monessa uskontodialogin tapahtumassa on ollut, mutta tällaista niin kuin naapuruston käsitettä oli tosi hauska lähteä niin kuin pohtimaan. Mun mielestä oli semmoinen hyvä tehtävä, että monesti puhutaan vähän laajasti maailma- ja Suomi-tasolla ja jotain suuria teemoja, uskonnot ja ilmastonmuutos ja muuta vastaavaa, mutta näinkin läheltä lokalistisella ajatuksella, niin kyllä arvostan tätä ideaa. Kiitos paljon. Kiitos. Ja sitten Johanna Sydän. Tässä tuli aika paljon nyt jo edellä, että mitä haluaisin itsekin sanoa, mutta kiitos tosi paljon. Tässä on tullut hieno oppimisen kokemus ja mahtava kohdata kaikkia. Ja kiitos myös tosiaan Skylle, että tällaisen järjestitte. Kiitos. Kiitos. Ja Uudon Mikkoselle. Joo, onneksi ei ollut aseistariisunta-aihetta tai ilmastonmuutosta tai muutakaan. Tässä puhuttiin niin kuin konkretiasta oikeasti. Ja tästä niin kuin jokainen pystyy jotakin niin kuin oma tälle päivälle ja huomiselle ensi viikolle ottamaan eväitä heti mukaan. Kiitos tosi hienosta aiheesta, tosi rakentavasta ja hienosta puheenvuorosta. Ja tätä pitää vaan jatkaa, kun tämä on nyt sitä rakentamista jokapäiväisessä elämässä. Nyt tänäänkin me törmäämme naapureihin epäilemättä, että todella hyvä aihe, todella hienosti järjestetty. Kiitos kaikille. Kiitos. Kiitos vielä kerran kaikille panelisteille ja sitten myös kuuntelijoille. Nähdään jälleen seuraavien tapahtumien merkeissä. Hyvää päivän jatkoa kaikille.